Lähdetään sitten välillä taas tänne studioon ja lähdetään yhdistelemään mennyttä ja nykyaikaa. Nimittäin studioon on saapunut kaksi miestä, Timo Pöysti ja Juha-Pekka Harju Porin Rastikarhuista. Tervetuloa. Kiitos. Ja 30 vuotta sitten te olitte paras suomalainen joukkue. No, voittoa ette juhlineet, mutta olitte paras suomalainen joukkue, neljänsiä, ja nyt oli sitten ilmeisesti aika lähteä aikamatkalle tietyllä tapaa, niinkö Timo? Yrittää uudestaan, mutta ei kuitenkaan voittoa. Mutta pari vuotta sitten meillä oli kokoontuminen ja tämä Karhukopla oli Rastikarhujen valmennusryhmä kokoontuminen. Ja siellä me sovittiin, että lähdetään. Ja sitten tehtiin se päätös, että niin kuin nyt ollaan täällä ja samat henkilöt kuin silloin 85 ja samat osuudet. Juha-Pekka, minkälainen muistelumatka tämä on ollut jo tähän mennessä? Onhan tämä ollut sillä lailla, että tästä on sähköpostissa koko ajan niin kuin pidetty asiaa vireillä ja pari harjoitustakin ollut. Ja ihan mukavaa ollut kyllä. Saadaan vähän pätkääkin tuosta vuoden 1985 kisasta. Siinä on ensinnäkin se startti. Timo, sinä olit siellä mukana. Se oli varmaan vähän erilaista menoa silti kuin tänään, kun olit startissa, koska oli vähän enemmän lähteet. Nimenomaan henkilökohtaisesti erilaista menoa, että eikä ollut niin paljon joukkueita, että silloin muistini mukaan tai tulee ehkä puolet siitä, ehkä joku 900, jos muistan oikein sitä luokkaa, niin. Ja tietysti eturivistä lähdettiin siihen aikaan ja juoksuvauhti oli pikkasen kovempi, että tänään joutui vähän antaa nuoremmille periksi. Mutta löytikö sieltä se sama? Oliko vähän niin kuin tahtotila kuitenkin sillä samalla tasolla kuin silloin 85? No kyllä se suunnistuksessa aina tavallaan on sitten se ei niin kuin siitä eroa, että yleensä se sitten pitää katsoa kisan jälkeen peiliin, että sieltä ne syyt löytyy, että niin kuin tänäänkin, niin kyllä se fysiikka ei ole tietenkään ihan sama kuin 30 vuotta sitten, että ei se sen ihmeellisempi juttu ole. No Juha-Pekka, sinä olit ankkurina ja odottelet vielä tässä tietenkin starttivuoroasi. Minkälaista se oli sitten tuoda se oma joukkue niin hienoissa asemissa maaliin? Kyllähän se on ihan ura huippuhetki. Ja enhän mä sitä tiennyt silloin, että kuinka monessa me ollaan, mutta tiesi kuitenkin, että hyvin oli mennyt. Siinä se oli jo hoikka poika. Joo, huomaa, että et sä kyllä hirveästi tuuleta tossa, että ei sitä sitten kuitenkaan ehkä vielä tajunnut. Kyllä mä sitten tiesin, että ei montaa ohi ole mennyt, mutta ihan hyvin oli mennyt. Niin. Timo, mikä teidän tavoitteenne nyt on sitten? No meillä on siis, sitten ollaan keskusteltu, että virallisesti on niin kuin todettu yhdessä, että se on 300 joukkoa ja tällä hetkellä me ollaan jossain 4,5, että vielä on parannettava pikkasen. Joo. Alussa aina vähän varmaan jää ja sitten yritetään nousta. Nykyään on ensimmäisellä osuudella kova vauhtisia nuoria miehiä niin paljon. Joo, siinä joutuu vähän antaa periksi, mutta luotetaan niin sama kuin 30 vuotta sitten meidän ankkuriin. Hän nostaa sijoituksia, ei mitään paineita. Mitä se on, kun tällä tavalla 30 vuoden tauon jälkeen sitten palataan yhteen, niin onko se sitä vanhojen muistelua paljon vai missä ne jutut pyörivät? Sitähän se on. Mitäs sieltä on yksityiskohtia? Meillä oli Yyterissä silloin tapaaminen. Meillä on oikeastaan se ehkä siinä on myöskin, että silloin nyt osaa antaa enemmän arvoa niille seura-aktiiveille, jotka silloin niin kuin vapaaehtoisesti aika pitkälti teki, jotka mahdollisti sen, että mehän niin kuin vaan treenattiin ja suunnistettiin ja sitten jopa pärjättiinkin, mutta ei se olisi ollut mahdollista ilman näitä Mikkolan Tuomoa ja muita Rastikarhujen ihmisiä, jotka oli tukemassa sitä meidän toimintaa. Ja tehän olitte myöskin tietenkin ihan hyvin satakuntalainen joukkue silloin. Joo, ihan täysin satakuntalainen. Toki niitä nytkin löytyy, mutta aika paljon se on myös vähän tällaista vähän niin kuin viestiviejien hankintaa. Mitä sitä kehitys näyttää? No, en mä tiedä, kyllä se silloinkin näkyy jo, että se Jukolaa voita ilman, niin kuin sanotaan maajoukkuetta, se on ankkureit silloin 80-luvulla, että kyllä se niin kuin siihen on mennyt, että kyllä tarvitaan 7 hyvää juoksijaa ja suunnistaa, jossa Jukola voittaa, että sitten että miten ne nyt siis, ehkä se on monessa muuskin urheilussa sitä, että enemmän tulee kansainvälistymistä ja niin myös suunnistuksessa. Joo, ja väistämätöntähän se on, että siihen menee, mutta olihan silloin jo ruotsalaisilla oli tämmöistä, että kerättiin kuitenkin vaan niin kuin omasta maasta. Mutta se Almby, mikä silloin voitti, niin sehän oli sellainen oikeastaan ensimmäinen tämmöinen viestejä varten kerätty joukkue.
Niin. No niin, ja nyt ollaan sitten vähän eri tilanteessa tänä päivänä. No, toivottavasti te saatte tästä semmoisen kimmokkeen, että jatkatte sitten joka vuosi, olette mukana Jukolassa. Nyt ei muuta kuin Timo lähdet sparraamaan tuota ankkuria matkaan. Kiitokset teille vierailusta. Kiitos. Kiitos.